Oppimisvaikeudet tarkoittaa sitä, että yhden tai useamman taidon oppiminen ei tapahdu tämmöisessä iänmukaisessa tavanomaisessa aikataulussa. Tänä päivänä me tiedetään, että oppimisvaikeudet aiheutuu aivojen toiminnallisista tai rakenteellisista poikkeavuuksista. Nämä aivojen toiminnalliset ja rakenteelliset poikkeavuudet aiheuttaa sen, että aivot itse asiassa työskentelee tämmöisellä henkilöllä näissä oppimistilanteissa hyvin eri tavalla. Aivojen toiminnallinen luonne niissä tilanteissa muuttuu. Ja tämä on se, mikä aikaansaa sen, että oppiminen on usein laadullisesti erilaista. Oppiminen vie usein enemmän aikaa, tarvitaan huomattavan paljon enemmän kertausta. Ja kolmanneksi oppimistulokset usein jäävät heikommiksi. Se, että aivotoiminta on toiminnallisesti erilaista ja se heikentää sitä oppimisprosessia, tuottaa usein myös sellaisen tilanteen, että oppimismotivaatio laskee. Se itse oppimistilanne, vaikkapa nyt hidas, takelteleva, hankala lukeminen, kuormittaa aivoja hyvin paljon enemmän kuin sujuva, nopea lukeminen. Tämä kuormittavuuden tunne on laskemassa motivaatiota. Se, että se oppiminen kestää pidemmän aikaa, tarvitaan enemmän kertausta, se syö kärsivällisyyttä ja sitä kautta motivaatiota. Ja tietysti ennen kaikkea se, että oppimistulokset jää usein heikommiksi ja tulokset ei vastaa sitä tehdyn työn määrää, se laskee oppimis- ja opiskelumotivaatiota. Ja mulla itsellä on, mä en muista, oliko se nyt keskivaikea vai vaikea, ei kyllä se oli keskivaikea työmuistiproblematiikka. Eli jos mulle sanotaan jotain kerran, niin mä voin unohtaa sen tosi nopeasti. Et mulle pitää niin kuin monesti toistaa asiat, että se menee niin kuin juurtuu mun mieleen. Ja joitakin sitten taas ärsyttää, että pitää toistaa ja toi ei vaan tajuu. Että sekin on just näissä sosiaalisissa tilanteissa vähän semmoinen, että Oikeastaan miten niin kuin mä pääsin tai miten mä sain apua mun lukivaikeuteen oli ihan mun äidin ansiota, että se lähti kyllä ihan sieltä 4-vuotiaasta ihan lapsuudesta asti, kun äiti huomasi, että mulla ei ikinä tullut kyselykautta, niin alkoi epäilemään, että onko kaikki hyvin. Ja ala-aste sitten alkoi huomata, että läksyjen tekemiseen menee aikaa tosi paljon ja jotakin juttuja ei vaan tajua. Ja sitten mun äiti meni ihan henkilökohtaisesti niin kuin tivaamaan apua tähän mun lukivaikeuteen. Käytiin testeissäkin ja se oli tosi vaikeaa saada ala-asteella edes päästä sinne erityisopettajan luokse joksikin aikaa, just harjoittelee äidinkieltä tai jotain muuta. Et ne oli siellä koulussa silleen, että hei, ei hänellä ole mitään, että kaikki on ihan hyvin, mutta sitten kun tulikin tutkimuspaperit, niin sitten kai pääsin, jos oikein muistan. Ja yläasteella mulla ei ollut minkäänlaista apua. Ja osittain se johtuu siitä, että koska ala-asteella mä olin kokenut itseni huonoksi, itsetunto tosi heikko ja myös yläasteella oli sama itsetunnon laatu, mutta mä aloin niinku opettelemaan, että mä tein tosi paljon töitä mun numeroiden eteen, että mulla ei melkeinpä ollut mitään muuta elämää kuin koulu, että päivät oli samanlaisia, että meni kouluun, tuli koulusta, tekee läksyt, vähän on koneella, menee nukkumaan ihan päivästä toiseen. Ja tavallaan niiden hyvien numeroiden ansiosta mä vähän niin kuin peittelin sitä mun huonouttani, että mä oon ihan surkea. Ja samalla yritin todistaa itselleni, että mä oon hyvä ja vähän niin kuin muillekin, että mä en ole niin idiootti. Ja sitten kun joskus alkoi tuntua, että joku ei vaan mene niin kuin mä en taas jotain osaa tai ymmärrä tai en vaan opi. Ja sitten kun mä menin opettajilta pyytää apua,
niin sitä ei melkein tullut, että ne oli silleen, kyllä sä ton opit, että ei mitään hätää. Ja sit mä stressasin, ahdistuin, vähän paniikinomaisiakin ehkä tuli, jos oikein muistan. Siis oppimisvaikeuksistahan vaikuttaa perheen ja sen lapsen, joka niistä kärsii, niin koko arkeen. Se leikkaa sen koko meidän normaalin arjen nämä ongelmat. Sen lisäksi, että oppilas tarvitsee apua siihen koulunkäyntiin, läksyjen luvussa, kokeisiin luvussa ja siinä luokkatilanteessa, niin hän tarvitsee usein apua kouluun lähtemisessä, aamuheräämisissä, aamutoimissa ja monissa muissa käytännön asioissa. Sen lisäksi vaikeuksia näkyy harrastuksessa ja sosiaalisessa elämässä. Oppimisvaikeuksista kärsivän, jos on esimerkiksi oman toiminnan ohjauksen ongelmia ja keskittymisen vaikeuksia, niin voi olla vaikea löytää sopivaa harrastusta itselleen. Kaikille ei käy pallopelit. Et siinä tarvitaan sitä tukea, että minkälainen olisi semmoinen hyvä harrastus, mistä lapsi voisi saada semmoista hyvää mieltä ja jaksamista siihen elämään. Kaverisuhteet on myöskin haasteellisia, jos on oman toiminnanohjauksen ongelmaa tai muistamisessa tai oppimisvaikeuksissa. Et on hankalaa löytää sellaisia kavereita, jotka jaksaa odottaa sua aina siellä oven suussa, kun se pukeminen kestää ja se lähteminen kestää niin kauan. Myöskin sellaiset kaverin kanssa keskustelut voi olla joskus haasteellisia, jos ei pysty keskittyä siihen, mitä puhuu tai lähteekin tekemään jotain toista. Niin siinä voi käydä niin, että on vaikea löytää kavereita. Sosiaaliseen elämään kuuluu myöskin vaikka sukulaisvierailut. Tämä näkyy sielläkin, että siellä usein sitten puhutaan siitä koulumenestyksestä ja se voikin olla kipeä asia, kun siellä ei ehkä mene niin hyvin kuin sillä serkulla tai jollakin muulla. Ja sitten se syöminen siellä ruokapöydässä ja paikallaan oleminen niin voi olla haasteellista. Tämmöisissä monissa asioissa näkyy meidän arjessa nämä jutut. Ja oppimisvaikeudet niin vaikuttaa selkeästi koko perheen ja sen lapsen hyvinvointiin. Et oppimisvaikeudet laskee ihan selkeästi lapsen itsetuntoa. On hirveän raskasta huomata joka päivä koulussa, että ei osaa jotain asiaa yhtä hyvin kuin muut tai on erilainen. Se tuntuu tosi raskalta ja on raskasta olla koko ajan niin kuin toisten autettavana, että tuntuu siltä, että ei pärjää. Se laskee lapsen itsetuntoa, se vaikuttaa moneen asiaan. On vaikea sitten toimia monessa muussa asiassa, kun ei luota enää itseensä siihen, että voisi pärjätä elämässä. Oppimisvaikeudet on vaikuttanut ihan niin kuin mun jaksamiseen vanhempana. Että mä huomaan, että mä oon välillä ihan uuvuksissa. Kun mä tuun töistä kotiin, usein on niin, että oppimisvaikeuksinen lapsi ei jaksa tai ei pysty tekemään läksyjä heti koulun jälkeen. Se tarkoittaa sitä, että kun vanhemmat tulee 5 aikaa kotiin, niin läksyjä aletaan tekemään. Ja ne läksyjen tekeminen voi kestää tosi kauan ja kouluasioita hoidetaan siihen koko ilta. Ja se ilta helposti menee niihin lapsen kouluasioihin ja sitten siihen ei jää sellaiseen lepoaikaa samalla tavalla. Niin sitten me kaikki uuputaan siinä, kun ei ole niin paljon sitä negatiivista asiaa käsitellään kotona. Oppimisvaikeudet vaikuttaa helposti myöskin niihin muihin perheisiin. Niin pikkuveli oli meillä, alkoi pelkäämään koulun aloitusta, kun hän oli seurannut sitä, miten raskasta isoveljellä se koulunkäynti on. Niin häntä pelotti eskarissa mennä kouluun sen takia, kun hän ajatteli, että onko se hänellekin niin vaikea asia se koulu, että sehän on ihan hirveä paikka, kun kaiket illat kotona tehdään läksyjä ja ne on raskaita ja niistä hermostutaan ja itketään kotona. Se oli hänelle tosi vaikea ja pelottava asia. Oppimisvaikeuksien kanssa selviytymistä voi helpottaa todella monin eri tavoin. Yksi keskeinen, ehkä aika perinteinen tapa on taitojen suora harjoittelu, jos joku asia on tämmöinen taito, joka ei ole iänmukaisesti tai keskitasoisesti kehittynyt, sen taidon ekstra harjoittelu, ekstra vahvistaminen helpottaa, ikään kuin lievittää sitä oppimisvaikeutta ja sen vaikutuksia. Toinen erittäin tärkeä asia on työskentelytaitojen, opiskelutaitojen, oppimaan oppimisen taitojen kehittäminen. Meillä on tietoa ja ymmärrystä siitä, että monilla semmoisilla henkilöillä, joilla on oppimisvaikeuksia, on hankaluuksia myöskin löytää itselleen sopivia opiskelustrategioita tai käyttää niitä sujuvasti niissä kaikissa oppimistilanteissa, joissa näitä taitoja sitten käytännössä tarvittaisiin. Kolmas
erittäin tärkeä seikka on se, että kun oppiminen on haasteellista oppimisvaikeuksien vuoksi, niin silloin siihen oppimistilanteisiin liittyy hyvin usein negatiivisia tunteita. Oppiminen tuntuu vaikealta ja tylsältä, joskus jopa mahdottomalta. Ja yksi tärkeä tukikeino onkin se, että miten siitä oppimisesta, oppimistilanteesta, harjoittelusta voisi tehdä mukavaa, kivaa, kevyttä, jopa leikinomaista. Tämmöisten keinojen miettiminen on mitä parhainta oppimisvaikeuksien tukemista. Viimeisenä keskeisenä keinona mainitsisin tämmöisen minäpystyvyyden tunteen lisäämisen, eli hyvin oleellisessa roolissa siinä, että miten paljon me ollaan valmiit panostamaan tietyn asian oppimiseen, harjoitteluun. Siihen vaikuttaa se, miten paljon me uskotaan siihen, että me voidaan se asia oppia tai se on sellainen asia, joka me voidaan ottaa haltuun sillä harjoittelulla. Hyvin monilla ihmisillä, joilla on oppimisvaikeuksia, saattaa siinä harjoitellessaan jotakin itselle vaikeaa asiaa olla sellainen tunne ja vahva käsitys siitä, että mun on hyvin vaikea tätä asiaa oppia. Mä en kuitenkaan tätä opi, vaikka mä nyt tässä kuinka harjoittelen. Ja tämä kertoo semmoisesta heikosta minäpystyvyyden tunteesta. Se minäpystyvyyden tunne ennakoi meillä kaikilla ihmisillä sitä, että miten paljon me laitetaan energiaa siihen harjoitteluun. Jos se minäpystyvyyden tunne on heikko, me ei ehkä jakseta panostaa siihen asiaan niin paljon kuin pitäisi. Me mieluummin jätetään ne asiat viimeiseksi ja vähälle. Ja usein esimerkiksi lapset kertoo että kun heille on vaikka englanti vaikeaa ja matematiikka helppoa ja sitten mä kysyn, että no nyt kun sä teit niitä läksyjä, niin kummat läksyt sä teet ensin ja miten sä niin niissä läksytilanteissa jaksat ja selviydyt, niin he kertoo, että juu, mä teen ne matikan läksyt ensin ja ne menee tosi hyvin ja sitten kun ne enkuläksyt tulee, niin en mä niihin käytä juurikaan aikaa ja tää on tavallaan paradoksaalista, koska ne asiat, mitkä on itselle vaikeita, niihinhän meidän tulisi käyttää enemmän aikaa kuin niihin, mitkä on meille helppoja, mutta heikko minäpystyvyyden tunne kääntää tämän päälailleen ja usein me sitten niihin panostetaankin esimerkiksi ajallisesti huomattavasti vähemmän niihin itselle vaikeisiin asioihin. Koko lukioajan mä oon käynyt Luduksessa ja se on ollut tosi tärkeää tämän lukiosta saaman tuen kanssa. Että ne on kulkenut niin käsi kädessä. Että kummastakin paikasta mä oon saanut niinku apua mun lukivaikeuteen, mutta myös mun itsetuntoon, jota mä pidän tärkeimpänä. Koska osaamista on, siinä on vaan pieniä ongelmia mun kohdalla jostain lukivaikeuden takia. Niin se itsetunto oli kaikkein vaikein ongelma. Ja kaikkein ihaninta oli se, että mä muistan lukiosta, että ensimmäinen maantiedon koe, mä jännitin sitä ihan tosi paljon ja oli niin paljon blackoutteja ja sit piti kirjoittaa vaikka mimmosta esseetä ja kaikkea tällä ja tunti läheni ja mulla ei ollut vielä tätä lukivaikeutta edes todettu sillä tavalla siellä lukiossa. Ei ollut ainakaan vielä tullut ilmi. Niin kaikki muut oli pois luokassa. Mä kuumottelin siellä yksin keskenään. Ja mä vaan sit tiedän, monesti kun kokeessa ei saa sanoa mitään ja se on ihan fine, mutta tässä kohtaa koetta, kun siellä ei ollut ketään muuta kuin minä ja opettaja, niin mä sanoin, että sori, että tässä kestää, että mä en nyt jotenkin yhtään pysty ymmärtämään. Sitten siitä lähti jonkinlainen keskustelu, joka liittyi kokeeseen ja mä niin kuin kerroin just mitä oli opetellut ja mikä oli vähän mitäkin ja sitten jossain vaiheessa opettaja sanoi, että niin, tää olisi tässä, että ei sun tarvii kirjoittaa, että sä olisit päässyt ihan hyvin läpi jo tällä. Ja mä olin jotenkin niin otettu, että onko tää mahdollista, että ei ole, että mä kirjoitan nyt kuitenkin. Ja sitten mä kirjoitin, mä sain tosi paljon nopeammin kirjoitettua sen
tämän keskustelun jälkeen. Olisi aivan mahtavaa, jos pystyisi luomaan semmoisen kokeen, jos vaan voisi puhua kaiken. Ei tarvitsisi kirjoittaa, koska siinä joutuu miettimään. Siinä on niin kuin 2 asiaa, mihin sun pitää keskittyä, ja se on mulle tosi vaikeaa, että kun tuntuu just tämän lukivaikeuden takia olevan yksi asia kerrallaan. No, meidän perhehän on saanut tukea sekä koulusta että yksilökuntoutusta ja ryhmäkuntoutusta lapselle. Koulun antama tuki on tosi tärkeää, mutta se ei aina niin kuin riitä. Tarvitaan muutakin ja kuntoutukseen pääseminen tapahtui meidän perheessä ihan niin kuin kreivin aikaa. Että siinä kohtaa lapsen itsetunto oli jo laskenut tosi paljon ja läksytilanteet oli tosi raskaita ja ne vei tosi paljon aikaa. Oli tosi tärkeää päästä saamaan lisää apua siihen. Ja se apu näkyi heti siinä ensimmäisten käyntien aikana, kun lapsi huomasi tullessaan Ludukseen, että tänne tulee paljon muitakin lapsia. Hän on ainoa, joka kärsii näistä ongelmista ja hänelle tuli jotenkin sellainen tunne, että hän voi itse vaikuttaa siihen, että miten hän oppii ja että tämä tilanne ei ole pysyvä, vaan tässä voi tapahtua muutosta ja hänen elämänsä voi helpottua. Sillä on ollut iso merkitys. Meidän perhettä on auttanut tosi paljon se, että jos annetaan jonkinlaista tukea, niin otetaan huomioon se koko meidän elämä, eikä pelkästään sitä koulua. Että on ollut kiinnostunut siitä, että mihin me sitä apua tarvitaan, ja on kuultu sitä ja on ajateltu sitä meidän arkeakin. Et esimerkkinä mä voin kertoa sen, että kun tämmöisessä kuntoutustapaamisessa tuli ilmi, että isä haluaisi käydä lasten kanssa uimassa, mutta se uiminen ei taho sujuu, kun lapsi juuttuu sinne pukuhuoneeseen eikä tahota päästä sinne uimaan asti, niin sitten sen ohjeistuksen pohjalta niin suunniteltiin eräänlainen kortti, mistä lapsi voi seurata, että miten hän toimii uimahallissa, ja hän oppi toimimaan nopeasti ja reippaasti uimahallissa, ja siitä uimisesta tuli tosi kiva juttu, isän ja poikien yhteinen juttu, ja myöhemmin se laajeni niin, että hän huomattiin, että hän on hyvä uimari, itsetunto kasvoi, ja sitten hän oppi käymään kavereiden kanssa itsenäisesti uimahallissa. Sillä on ollut iso merkitys. Mutta jos olisi keskitytty pelkästään siihen, että mitä meidän koulussa menee, niin me ei oltaisi saatu sitäkään apua. Entä sitten käytännössä? Ehkä yksi tärkeä seikka, josta voisi aloittaa, on se, että kun on oppimisvaikeuksia, niin on tärkeää, että me tiedetään, mitkä asiat on niitä, joissa sitä ekstra harjoittelua, ylimääräistä työntekoa ja treenausta tarvitaan. Ja meidän tulisi niin kuin mahdollistaa sellaisia tilanteita ja sellaista oppimista, jossa näiden harjoitusta kipeästi kaipaavien taitojen lisäharjoittelu, lisävahvistaminen olisi käytännössä toteutettavissa. Esimerkiksi koulun kannalta tämä usein tarkoittaa jotakin opetuksen oppimateriaaleiden, opetusmetodien räätälöintiä, eriyttämistä tai joskus jopa yksilöllistämistä, mutta ennen kaikkea jollakin tavalla sen yksilön henkilökohtaisten taitojen ja oppimismahdollisuuksien huomioimista. Oppimistavat, oppimistekniikat, oppimaan oppiminen, työskentelytaidot, niiden harjoittelu on kaikille meille ihmisille äärimmäisen tärkeää. Sellainen henkilö, jolla oppiminen sujuu hyvin helposti ja luonnostaan, niin hän ei välttämättä tarvitse mitään erityistä harjoittelua myöskään näihin asioihin, vaikka hän näistä asioista hyötyykin ja ehkä spontaanisti ne jossain vaiheessa oppii. Mutta semmoiset henkilöt, lapset, nuoret, aikuisetkin, joilla on oppimisvaikeuksia, he tarvitsevat myös tähän ihan suoraa, hyvin ohjeistettua, hyvin paljon harjoitusta ja toistoa sisältävää treenausta. Miten keskityn? Miten löytäisin oleellisia tietoja esimerkiksi oppikirjoista? Miten etenen siinä työskentelyssäni? Miten arvioin sitä omaa työskentelyäni sen tekemisen aikana ja sen jälkeen? Yksi keskeisimpiä asioita esimerkiksi työssä eteen tulleita on luetun ymmärtämisen strategioiden tärkeä harjoittelu niillä lapsilla ja nuorilla, joilla on oppimisvaikeuksia. Hyvin monella
tutkimusten mukaan noin 20% suomalaisista peruskoululaisista on puutteellinen kyky ymmärtää lukemaansa luokkatason edellyttämällä tavalla. Ja erityisesti pojilla näyttäisi olevan huomattavia puutteita näiden lukustrategioiden kehittymisessä. Ja erot tyttöihin on suurimmillaan peruskoulun päättymisvaiheessa. On paljon perusteluja sille, minkä takia esimerkiksi luetun ymmärtämisen strategiaharjoittelu on todella tärkeää ja sitä kautta myöskin tuloksellista. Kolmas käytännön asia, puhuin siitä leikinomaisuudesta, keveydestä, jonkunlaisesta paineettomuudesta oppimistilanteissa. Ehkä semmoinen paras käytännön keino sen paineettomuuden, helppouden tunteen aikaansaamiseksi on se, että meidän aikuisten, esimerkiksi lasten kohdalla meidän aikuisten huomio suunnattaisikin enempi siihen tekemiseen, siihen niin kuin harjoitteluun, siihen matkan kulkemiseen enemmänkin kuin niihin lopputuloksiin, saavutuksiin, esimerkiksi koenumeroihin tai muihin. Että me huomioitaisiin ja esimerkiksi kannustettaisiin, palkittaisiin lasta nuorta siitä työn tekemisestä ja siitä niin kuin hyvästä työskentelystä, hyvästä keskittymisestä, asioihin paneutumisesta, harjoittelusta ennemminkin kuin siitä, että mikä se lopputulos on. Keskeinen keino oppimisen mukavuuden saavuttamiseksi ja ennen kaikkea minäpystyvyyden tunteen lisäämiseksi ja sitä kautta myöskin tämmöisen laajemman asian kuin itsetunnon kohottamiseksi on lasten välisen vertailun vähentäminen. Tämä on erittäin tärkeä asia niin koulussa kuin kotona. Voisiko sanoa, että lapsen itsetunnon suurimpia uhkia on esimerkiksi sisarusten välinen vertailu ja lukuisia semmoisia tilanteita, joissa perheessä jollakin lapsella on oppimisvaikeuksia ja harmikseen sitten esimerkiksi samassa perheessä on sisarus, jolla ei ole näitä oppimisvaikeuksia. Ja jos tämmöinen lapsi on jatkuvan vertailun kohteena sitten siihen kiitettäviä arvosanoja saavaan sisarukseen, niin hänellä niin kuin tavallaan jo se ikään kuin määrittää sen olotilan niin sen oman oppimisen suhteen ja saa itsen ajattelemaan niin, että mulle oppiminen on tosi vaikeaa ja mun ei ehkä kannatakaan ponnistella niin paljon sen eteen, koska kuitenkaan mä en voi saavuttaa hyviä tuloksia, enkä ainakaan niin hyviä tuloksia kuin se ei-oppimisvaikeuksinen sisarus. Viimeinen tärkeä seikka on tarjota onnistumisen mahdollisuuksia. Hyvin monissa tilanteissa oppimisvaikeuksinen lapsi, nuori, aikuinenkin saattaa olla semmoisessa asetelmassa, että ne ympäristön vaatimukset esimerkiksi vaikka tietyllä luokka-asteella on jatkuvasti jossakin aineessa tai jossakin tilanteessa niiden omien oppimisedellytysten yläpuolella. Ollaan jatkuvasti semmoisessa tilanteessa, että tein mä mitä tahansa, ponnistelin mä miten tahansa, niin mä en koskaan ikään kuin onnistu siinä asiassa. Mitä se onnistuminen sitten kellekin tarkoittaa? Lapsille näyttää siltä, että se hyvin usein esimerkiksi tarkoittaa hyvää koenumeroa tai positiivista palautetta tai opettajan kannustavaa kommenttia koepaperin reunassa tai jossakin, että hienosti meni tai muuta. Mutta semmoisessa tilanteessa, jossa tämmöistä palautetta ei mahdollistu, niin siitä oppimisesta tulee kyllä hyvin raskasta ja helposti hyvin tämmöistä ulkoa ohjautuvaa. Että semmoinen sisäinen motivaatio siihen omaan oppimiseen laskee helposti näissä tilanteissa, jossa niitä onnistumisen kokemuksia ei tule. Käytännössä tämä tarkoittaa usein sitä, että jollakin tavalla sen onnistumisen mahdollistamiseksi meidän täytyy räätälöidä jotakin. Onko se koetilanne, onko se niin kuin jotain tämmöistä pilkkomista, että me jaetaan ikään kuin me testataan pienempiä asioita kerrallaan. Tai sitten tietysti niin kuin yksilöllistäminen mahdollistaa, mitataan erilaisia asioita siinä oppimisessa, painotetaan erilaisia, esimerkiksi perusasioita soveltavien taitojen sijasta ja niin edelleen. Mutta jokaiselle ihmiselle se kokemus siitä, että joskus voin onnistua ja varsinkin silloin, kun teen kovasti työtä, se on äärimmäisen tärkeää. Positiivinen palaute on tosi tärkeää. Lapsi on saanut jo tosi paljon
paljon negatiivista palautetta ja hänen itsetuntonsa on heikoilla. Me vanhemmatkin ollaan jo saatu tosi paljon tietoa siitä, että miten meidän lapset ei osaa käyttäytyä koulusta tai missä he ei pärjää. Mutta me saadaan tosi vähän sitä positiivista palautetta ja silloin kuitenkin ihan hirveän suuri merkitys. Mä muistan aina sen hetken, kun meidän yläasteen juuri aloittanut poika, niin sinne oli otettu käyttöön tämmöinen sähköinen järjestelmä Vilma ja sieltä löydettiin semmoinen vaaleanpunainen merkintä ja mietittiin, että mitä tämä tämmöinen tuntimerkintä tarkoittaa ja se tarkoittikin, että aktiivinen oppitunnilla. Ja aktiivinen oppitunnilla, miten me mietittiin sitä siellä kotona, että mitä se oikein tarkoittaa ja sellaista ei ollut kukaan koskaan sanonut hänelle tai meille hänen opiskelustaan. Sillä oli iso merkitys, siitä innostuttiin meillä kotona kovasti ja hän alkoi keräämään niitä aktiivisuusmerkintöjä, niitä positiivisia merkintöjä. Ja sillä oli iso vaikutus siihen, että mitä hän jaksoi opiskella siellä koulussa ja ne on yksinkertaisia pieniä juttuja, millä opettaja voi kannustaa sitä lasta sillä positiivisella palautteella. Jos onkin tehnyt lapsi jotain eri lailla kuin aikaisemmin, että jossakin asiassa vähänkin pärjännyt, niin että jos siitä niin kuin tiedotettaisiin heti, niin sitä voisi kotona käydä läpi ja lapsi jaksaisi paljon paremmin sit niitä vaikeitakin asioita. Et just oppi löytää ne hyvät ja huonot puolet ja sitten antaa anteeksi ne huonot puolet itsestään. Ja sitä kautta sitten niinku vahvistumaan parempana oppijana. Ehkä kaikkein tärkeimpänä niin kuin pitäisi, että opiskelijan itsetuntoa pitäisi kannustaa ja tukea, koska sitä kautta tämä opiskelija saa voimavaroja tehdä työtä ja sitä kautta menestyä.